oikeastaan se, mitä mediassa koko ajan on paljon, niin on määrärahat ja kaikki tämmöiset. Et tietty talous on hyvinkin poliittinen kysymys. Mä vaan toivon, että tämä hyvä koulujärjestelmä, mikä meillä on, niin sillä olisi myös taloudellista turvaa siinä mielessä, että pystytään järjestämään sitä opetusta järkevästi. Miten pystyisi vähän vapauttaa sitä niin kuin tiukkaa struktuuria, mikä siinä on. Nyt mikä tulee esimerkkinä mieleen, niin meillä on vaikka lukiossa 5 jaksoa ja se on niin kuin tosi tarkkaan jaksotettu ne, että 6-7 viikkoa yhtä kurssia ja sitten vaihtuu, joka luo aika monesti kaikkea kiireen tuntua ja ei ole niin kuin opettajat kokee, ettei ole aikaa tehdä mitään muuta kuin vaan opettaa sitä omaa sisältöä todella voimakkaasti. Niin ainakin itse, kun pyrkii vapauttamaan sitä kiirettä, että ei olisi kiire ja stressi, niin joutuu tekemään aika paljon töitä ihan vaan, että saa taiteiltua sen niin kuin aikataulujärjestelmän sisällä. Et se on niin kuin semmoinen suurin este oman opettajuuden kehittämiselle.